niin, moi. Sori, joka on pelaajan tämä moi. Ja hei, tykkää videosta ja tilaa opetuksen täteen. Mutta joo, tosiaan. Kuten näin, että video alussa tai oppikottakin, niin tosiaan enää huijataan, eli siis. Mä oon päättänyt tämän Geek Inventoren moodin päälle. Sori kaikille, mutta nyt se menee. Ja tässäkään videossa on Wavecamia, koska mä en saa jotenkin nyt en saa toimintaa Wavecamia, mutta kuitenkin. Ja me pitää Keep Inventory päälle. Elikkä Control ja V. Näin. Ja painetaan. Sillä lukee. Kee kameran tulee Keep Inventory. Ja boom. Kyllä. Elikkä siis nyt kun mä vaikka kuolin, niin mä en tiedä mun kamoja enkä leveleillä, joka on mulle aika hyvä juttu. Mutta joo. Jatketaan tätä tässä. Eteenpäin, elikkä. Tätä sisustusta. Elikkä siis. Mä päätin tosiaan jatkaa sitä Minecraftia. Mä olin täällä tosiaan tuonne 20 jaksoa asti. Elikkä katsotaan sinne asti. Ja ehdotuksella laittaa tosiaan. Ja parannusehdotuksia. Tänne Minecraftiin ja sinulla. Kyllä. Siitä niin katsotaan vähän pois. Aatusa onkin jo. Pistetään tuohon ja tuohon ja tuohon ja pistetään tuonne tuohon. Saanko? Aa, se ei ihan hyvä. No, ei voi mitään. Pistetään tuohon. Tuohon ja näin. Ja yksi kortti pistetään. Onko se joka toinen? Joo, on joka toinen. Elikkä jos tuossa on. Elikkä näin, ja vielä noutuomilla kekiä vaihtaa kohta. Tosiaan mä tein näitä jonkun 15 minuutin pituisia aina. Tai 20, katsotaan miten mä jaksan kautta haluan näitä tehdä. Mutta tosiaan olisi tosi kiva, jos heittää sitten ehdotuksia alas. Että mitä tehdään ja sellaista. Tosiaan jos joku uusi katsoja eksyy tänne, niin tosiaan mä oon tekemässä tämmöstä maalasta kämppää. Miten mä voin näyttääkin teille? Mä voin näyttääkin teille uusille, elikkä täällä on tämmöinen, missä tullaan sisään. Tuolta pääsee ulos ja tuolla on sitten tämmöinen kaivospaikka tuolla alhaalla. Ja täällä, josta äsken tultiin, niin tosiaan täällä on sitten tämmöinen NS-makuuhuone tai sellainen. Tääkin pitäis kovitata. Joo. Tehdään
Mä ei oo enää hakkua. Eikä siis tuosta vähän puuta. Tuosta vähän puuta. Tikkuja. Noin. Siellä on vaikka tuohon. Pitää tiku vaikka tuonne. Näin. Siihen ja noin. Noja rautaa onhan meillä. Pitää varmaan jossakin vaiheella lähteä mainaamaan. Minä olen itse materiaali loppua kesken. Ei vielä kauheena, mutta kuitenkin. Näin. Noin. Elikkä, joo, niin. Ja täällä on tosiaan tekeillä tämmönen NSR-uhoja, mutta tuo alkoi tuuri vaan yhdehti, niin mä jätin sitten sen kesken. Tässä on tarkoitus tehdä tämmönen arkkuhuone, eikä johon tulee kaikkia arkkuja. Kyllä. Ja täällä on sitten meidän vilja valmi. Kaikille uusille katsojille. Kyllä. Joo, joo. Sitä Cobblestonea. Näin. Sehän alkaa. Näyttää jo tyyli täällä. Tuohon tulisi tuommoinen soisto. Paitsi että tää ei ole nyt kyllä keskellä tää ovi. Vai onko? Joka. Okei, tehdään tupla ovet. Elikkä tuohon on. Näin. Tuohon tehdään. Ja tuohon ja tuohon ja tuohon ja tuohon ja sitten vaikka tuohon ja sitten vaikka nice, näin. Kyllä. Joo. Tosiaan nyt me voidaan mennä mainamaan, koska meitä ei haittaa vaikka kuoltais, koska meillä on keep inventory tai keep inventory päällä. Tehdään tästä vaikka joku 20 minuutin jakso. Vete jaksatte katsoa sen ajan meikäläistä. Mutta tehdään tämä kuunnakin tästä oikeastaan valmiiksi. Näin. Mä menin joku ensi jaksossa tulla, että hakkaa vähän dimanttia. Mitä kuulostaa jos. Heittäkää vaan alas. Ja heittäkää alas, mistä löytää dimanttia. Se on ihan kiva tietää. Pistää tuonne tommonen soistu, niin ei jaksa alkaa.
sen kun mä menin peittelemään. Tähän löytyi paljon mitä guavia. Kyllä. Löytyi paljon guavia. Pistetään tuohonkin ja... Oho, tuolle jäi tota. Jäi tota. Oikeastaan. No. No, ei voi mitään. Pistetään tämän peittoon tästä. Näin. Näin tehdään. Niin tosiaan pistetään peittoon. Elikkä näin. Näin ja näin. Ja tosiaan jälkeen mä sanoin, että ehdotuksen saa laittaa. Ne on aina hyvästä ne ehdotukset. Koska mä ei käytti. No ei. No ei. Tuota niin. Itse on miettinyt tehty tänne kaikkia uima-allasta ja saunaa ja kaikkia semmoista. Juu. Mutta joo. Se oli kun mä kuvaan vähän semmoista hiljaiselta, mutta kello on jo 10, kun lähdetään kuvaan, niin täällä on hiljaisuus aika menossa, niin ei kehtaa oikein huutaa sen kovempaa. Mutta joo, tosiaan. Pitää olla kello tuossa hiljaa näin öisin, koska en mä tiedä. Se on kerrostunut elämä vähän sellaista. Kertokaa, kuinka moni teistä asuu kerrostunossa. On ihan kiva tietää sekin juttu, että asuu kerrostunossa. Meikäläinen asuu tänne kerrostunossa. Näin. Ja nyt peitetään tää mesta. Elikkä siis. Näin. Kyllä. Elikkä tuohon ja tuohon. Ja tuohon. Teillähän alkaa huomenna koulut, tosiaan. Tää kertokaa alku tää huomenna koulut. Kun mä jään vielä kuvaa, niin on 4.8. Kertokaa alku teillä milloin koulu, onko alkanut ja millä luokalle menette. Itsellä ei ole tällä hetkellä mitään koulupaikkaa, enkä tiedä meneekö tässä minun. Toivon, että vasta ensi vuonna aloitan jonkun koulun käynnin taas, en tiedä. En tiedä vielä. Aika näyttää. Tosiaan meikäläinen kävi tuossa jo viime jouluna valmistuin media-alalta. Jos joku ei sitä tiedä. Uusista katsojista. Media-alalta. Valmistuin. Kyllä. Ja tosiaan sitten mä mietin, jos haluaisitte, että mä oon miettinyt, että me testattelin jollakin muodeja ja lataa tuossa vaikka. Olisiko teillä halua muodeja ja vaikka jotakin huonekalun muodeja tai semmoista. Kertokaa alas, että. Minkälaisia modeja haluattekin. Sehän tää on umpea. Näin.
Näin. Ja. Näin jo. Näin. Kyllä. Ei jaksa käyttää hakkua, kun tää edellä sinne ensi kertaa sinne mainaamiseen. Meni hämäkään siinä, että niitä kädelläkin. Voisin mä liikin puuhakuun tehdä, mutta nää. En tiedä. Näin ja näin. Joo. Ei voida nukkua. No, ei sitten. Minnekö tää näyttää vähän? Ihan jeba. Pitää tuohon soistu. Ja vaikka nyt tuohonkin. Juu. Mitä vielä tehtäisi? No. Tuota pitää meidän vilja. Mä olin sen äkkiä nähty tuon ulko pihan. Jos sitä uusia kasveja omia. Tai jotakin ideoita, niin mä pitäis käytettävä ulkopiha. Elikkä tosiaan tällainen meidän ulkopaikka, tällainen komia talohan tää on. Tämmönen talo. Jep. Tällainen. Kyllä. Mä tiedänkö tähän voida me oikeastaan tehdä semmonen tällainen. Kun me laitetaan cobblestonea, on kuitenkin taas aika reilusti. Samahan tuo on tehdä näin. Näin just tehdään. Näin. Sovin mua Facebookin huutaa tässä. Tehdä ketä tää voi ainakin valmiiksi. Sitten voit opetella tää video tähän. Joo. Kertokaa, laitetaanko tähän vielä portaakin vai kuinka. Kuunnelkaa ihanaa Minecraft-musiikkia. Minecraft-musiikki kertoo sen, että minulla on video pitää opettaa ihan selvästi. Kuunnelkaa tätä ihanaa musiikkia. Ai että. On se vain ihanaa. Ihanaa rauhoittavaa. Mutta joo, tosiaan, muistakaa ihmeessä heittää ehdotuksia, että mitä tosiaan tekisimme tänne Minecraft-maailmaan ja sellaista. Eikä mun oikeastaan tästä sen kummempaa, että tosiaan tykkää videosta, jota vaikka no, jos on uutella ja joo, tosiaan. Eikä mun oikein muuta. Se olisi ensi video tosiaan. Tykkää teidän videosta, joten vaikka no, se olisi katsokaa, kun hieno avinnon lasku. On se hieno.
Mutta joo, se olisi tosiaan ensi video. Moi moi!